No niin. Mitä tämä biofiilia ihan tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? Minkälainen opetusmenetelmä se on? Niin. Joo, eli tämä on alun perin siis islantilaisen muusikon Björkin tämmöinen, siis itse asiassa taideteos, musiikkitaideteos, johon liittyy tämmöisiä musiikkisovelluksia. Eli hän sävelsi tämmöinen, oliko se nyt 9 eri osaa, eli musiikkiteos, joihin hän sitten liitti tämmöisen appin, eli musiikkisovelluksen, jota kautta voidaan niin kuin tutkia esimerkiksi partituureja, vähän sen rakennetta, sen teoksia, mutta sitten ennen kaikkea mennä siihen maailmaan, mitä kukin näistä appeista eli sovelluksista opettaa. Eli siellä on avaruus- ja luonnontieteen aiheita, esimerkiksi ihmiskehoon, esimerkiksi virus, yksi tämmöinen, tai avaruuteen, muun osa. Kyllä, ja sitten on Thunderbolt-salama. Ja sitten näihin liittyy siis pelityyppinen ratkaisu, mikä on aika helposti lähestyttävä, mikä toimii ihan tosi pienillekin lapsille sille, että voi mennä vaan sormeilemaan, kokeilemaan. Pelipedagogiikkaa. Kyllä. Mutta siis alun perin se ajatus tässä koko menetelmässä on se, että opetetaan niin kun tieteitä musiikin avulla ja nykyteknologiaa hyväksikäyttäen. Ja tästä tulee nyt nämä kaikki. Eli oikeastaan tässä ei ole mitään sellaista yhtä oikeaa tapaa tehdä, vaan idea on, että luodaan sellainen oppimisympäristö, missä voidaan monipuolisesti käyttää juuri liikettä, kuvaa. Ja kuvataidekin on sitten mukana. Kyllä, kuvataide on hyvin vahvasti mukana, niin kuin Björkin henkilössäkin on mukana. Niin, hän on hyvin visuaalinen. Joo. Ja sitten sit siitä voidaan niinku rakentaa tavallaan sille kohderyhmälle semmoinen opetuspaketin tyyppinen. Eli Björk aikoinaan Islannissa ja ehkä tänäkin päivänä vielä kiertää, että hänellä oli semmoisia workshoppeja pitkin Islantia, joissa hän saattoi esimerkiksi viikon viipyä jossain pisteessä ja lapset tuli sinne kokeilemaan, eksperimentoimaan musiikillisia juttuja ja tiedeasioita. Ja se sitten Englannissakin ja Pohjoismaissa? No se on nyt itse asiassa niin, että ymmärtääkseni se nimenomaan Pohjoismaiden kautta nyt niin kuin rantautuu Eurooppaan. Joo. Ja nyt Kauniaisissa tämä viime kevään koulutus oli olisiko ensimmäinen Pohjoismaissa.